Moikka, se on Selpäs Love täällä, ja tänään mä kuvaan teille ostosten esittelyvideon. Tässä videossa näytetään 3 eri kaupan ostoksia, joten aloitetaan. Ekana S-Marketista tällaisen Dublen karkkipussin. Kaikkia varmaan kiinnostaa. Joo. Ja sitten voitais mennä kirpparitavaroihin. Eka niinku tää. Ekana kirpparitavarana mä voisin näyttää tosta ton. Mä ostin tosen repun. Joo, siinä ei ole mitään erikoista. Tuollainen kukkakuosinen reppu. Ja. Mut jatketaan. Eli mä ostin 2 sellaista ponilelua. Koska miksi vaan, nää maksoo kummatkin 10 senttiä. Tällaiset. On tommonen. Tommonen on niinku samanmuotoiset ja samannäköiset, paitsi noiden väliset. Ja sit mä ostin kirpparilta panssin-kengät. Joo. Ja sit mä ostin kans kirpparilta, koska mä rakastan Leijonakuningasta. Tää on kai niinku Scar-pentuna. Ja sitten tässä on niinku Sarabia Mufasa. Tämmönen. Ja sitten mä ostin kirpparilta myös tämmösen. Mä en tiedä, onko tää niinku varsa. On tää varmaan varmaan joku Suomen hevostamma tai joku. Mutta joo, varsa. Anteeksi mun sekkoilu tässä videossa. Mä en hirveästi muuta ostanut, mutta sitten 3. kaupan ostokset. Joka on spessu tavallaan tälle. Tai no, se on rare special. Ja se on... Ai mä kaadun. Petsi! Tää on tää Zebra kai special tämmönen petsi. Tässä on tollanen siniset silmät. Sitten on valkoinen ja sitten on pinkki ja sitten se on tommonen harja ja tommonen häntä, joka ei näy. Tää ei nyt suostu tarkentaa siihen, mutta tommonen. Ja sitten sillä on tuossa kaulassa on noita nuottiviivoja ja sitten tuossa päässä tämmönen. Ja sitten vielä nämä kaikki yhdessä. Eli tässä on mun kaikki ostokset. Ja tästä repusta, eli tässä on etutasku ja sitten tää on vaan tommonen. Tuosta niinku suljetaan ja tuolla tommonen. Se on arvireppu. Tavallaan. Joo. Tässä olisi nämä. Mutta, koska tavarat on esitelty, niin. Mä kaaduin taas. Niin arvokkaan mitä. Tarkentaa. Tavaroihin. Se olisi tältä erää. Moikka moi!